No niin, viimeksi vähän katseltiin tähän vaasiin tulevia niitä pinkin sävyjä. Nyt ollaan edetty jo niin pitkälle, että nämä lehtiellipsit on jo liimattu tässä ja on päässyt vähän coatingilläkin asiassa eteenpäin. Glitteri, tämmöinen raita on meneillään. Me käytetään glitterin pilkkomiseen tämmöisiä lasisaksia, mitä löytyy mosaikkimyymala.comista. Laitetaan ihan tuohon lasisaksien väliin, muistetaan käyttää suojalaseja ja naks. Glitteri menee pienemmiksi palasiksi. Liimana käytän tässä tämmöistä yleispuuliimaa Kiillolta. Meillä on tarjouksessa avajaissa 2,90 mosaikkimyymala.comissa. Tässä on tosi kätevä tämmöinen nokka, jolla on helppo levittää pikkusen tätä liimaa kerrallaan. Ja semmoinen napakka painallus ottaa oikein hyvin tuosta liimaan. Sitten seuraava rivi, mulla tuleekin erittäin helppo irrottaa muuten verkosta kulmasta kiinni tämmöistä iridisoitua lasimosaikkia. Samalla lailla laitan ne lasisaksien väliin ja naks menee puoliksi ja sitten vielä yhteen kertaan puoliksi, niin saadaan tämmöisiä neliskulmaisia palasia. Ne tulee seuraavaan riviin tässä. Ja seuraavan kerran saumataan sitten. Nähdään sillä kertaa. Kiitos, hei!